Mukavaa, että puheenporinaa tulee tässä joukossa jo valmiiksi ja se pohjustaa hyvää keskustelua sitten tähän viimeisimpään vaiheeseen, mutta tässä välissä niin yritän vähän koota näitä keskeisiä yhteisiä ajatuksia, jotka liittyy näihin eri työpajoihin ja tämän konsensuslausuman ydinviesteihin. Kun meillä tavoitteena tässä lausumassa on etsiä keinoja, joilla nimenomaan sosiaali- ja terveydenhuolto voisi omalla työpanoksellaan, omalla tekemisellään ja omalla asiantuntemuksellaan parantaa, edistää suomalaisten terveyttä ja hyvinvointia, niin me samalla olemme tietenkin tunnistaneet, niin kuin Matti Uusitupa sanoi, että sosiaali- ja terveyshuollon mahdollisuudet tässä tavoitteessa tai tavoitteen saavuttamisessa ovat rajalliset, eli tarvitaan muiden sektoreiden osallistumista ja panosta. Ja toisena keskeisenä tavoitteena on se, mihin Tuija Brax ensimmäisen työpajan tulosten osalta paneutui ja mitkä tulivat myös muissa työpajoissa esiin, eli tämä eriarvoisuuden vähentäminen sekä terveyden että myöskin mahdollisuuksien osalta. Ja sitten tosiaan erityisesti ja erikseen suosituksia sote-sektorille. Tämä on siellä konsensuslausuman sisällä, tämä konkretia, ja tästä haluan vain todeta sen, että kun WHO aikanaan lähti tekemään tätä globaalien tavoitteiden ja globaalin strategian kokonaisuutta, niin sen lähtökohtana oli tietysti se YK:n poliittinen päätöslauselma, mutta tätä työtähän oli tehty jo paljon aiemmin, ja WHO pystyi siis aika nopeasti sen YK-tuloksen jälkeen tämän oman työnsä julkistamaan. Ja tässä kannattaa kiinnittää huomiota siihen, ja se osittain selittää sen, miksi joissakin tilastoissa tarkastelukulma on siellä 2010-luvun alkupuolella, eli tässä WHO:n tavoitteen asetannassa lähtövuosi on 2010. Eli nyt 2017 mehän olemme jo monessa suhteessa edenneet siitä tilanteesta eteenpäin. Eli nuo prosenttitavoitteet, niin niitä pitäisi oikeastaan peilata sinne 2010, mutta jos haluamme olla kunnianhimoisia, niin lähdemme liikkeelle 2017 ja sen tilanteen mukaan sitten etenemme. Siellä konsensuslausuman sisällä on viittauksia sitten niihin dokumentteihin, jotka ovat kaikkien luettavissa sitten THL:n kotisivuilta näiden arvioiden, THL:n arvioiden perusteista ja taustoista. Niihin voi halutessaan paneutua. Ne keskeiset johtopäätökset, joita on tässä työpajaesittelyssä jo tulleet esiin, lyhyesti käyn ne läpi ja totean, että nämä ovat yhteisiä oikeastaan kaikille työpajoille ja tekevät tämän konsensuslausuman rungon tai luurangon, jos näin halutaan sanoa. Luurangon, lihakset, jänteet ja ehkä vähän rasvaakin. Eli keskeinen ajatus, jotta tarttumattomia sairauksia voitaisiin ehkäistä entistä tehokkaammin Suomessa, on siirtää toiminnan painopistettä sinne ehkäisevään työhön. Ja ehkä se työ ei ala siinä vaiheessa, kun ongelmia alkaa ilmaantua, vaan se alkaa jo sikiöaikana, viimeistään siellä vauvavaiheessa ja jatkuu sitten koko elämän läpi eri tavalla painottujen ja eri toimintojen toimesta. Tässä jo aiemmin viitattiin siihen, että olimme erilaisissa työryhmätyöskentelyssä ja muutenkin asiantuntijoiden kanssa keskusteluissa olleet huolissamme hyvin toimivan neuvolajärjestelmän tulevaisuudesta tässä uudessa tulevassa sote-myllerryksessä, ja huolissaan olemme oikeastaan ennen kaikkea sen takia, niin kuin sanoin, se on osoittautunut toimivaksi ja se voisi olla hyvä toimiva malli myöskin näissä uusissa kuvioissa, jotka sote tuo mukanaan. Sitä mallia voisi laajentaa tällaisista ikäryhmäkohtaisista myös perhekeskeisempään tai enemmän perhettä huomioivaan suuntaan, ja
oli malli sitten mikä tahansa, niin olisi erittäin tärkeää, että eri toimijoilla on luonteva hyvä vuorovaikutus ja tieto välittyy sieltä, missä todetaan jotain sellaista, johon kannattaa puuttua sinne, missä se puuttuminen on mahdollista. Tämä terveys kaikissa politiikoissa on ollut Suomen agendalla jo aika pitkään sekä kansallisessa, mutta ennen kaikkea kansainvälisessä terveyspolitiikassa, ja se on yksi keskeinen juonne, millä tätä terveyden edistämistä yleensä ja tarttumattomien sairauksien ehkäisyä erityisesti voidaan edistää. Niin kuin sanoin, muilla sektoreilla on erittäin tärkeä rooli, jotta näissä tietyissä riskitekijätavoitteissa päästäisiin maaliin. Tutkimustieto on tämän konsensuslausuman pohjana, mutta tutkimustiedon täytyy myöskin olla sen tulevan työn pohjana niin, että me johdamme tiedolla. Suomalaiset uskovat edelleen erittäin hienosti ja hyvin, kansainvälisestikin katsottuna poikkeuksellisen hyvin tutkittuun tietoon, mutta se täytyy esittää heille tavalla, joka on ymmärrettävää ja viestiä heille tavalla, joka puhuttelee heitä. Pelkästään tilastoja esittelemällä emme saa vaikutusta aikaan, vaan meidän täytyy luoda uusia tapoja lähestyä ihmisiä myöskin tarinoiden ja tunnevaikuttamisen kautta. Tutkimustyötä on toisellakin tavalla tärkeää. Meidän täytyy olla ajan tasalla siitä, missä mennään ja mihin pitää vaikuttaa, missä ovat ne kohdat, missä puutteita on eniten. Eli ajantasainen ja ajankohtainen tieto pitää olla päättäjien ja myöskin toiminnallisen kokonaisuuden toimintayksiköiden käytettävissä. Yhteistyö liittyy tuohon terveyttä kaikissa politiikoissa, kaikilla sektoreilla, mutta toki se liittyy myöskin sektoreiden sisäiseen yhteistyöhön. Nyt me olemme ottamassa kansainvälisesti, historiallisesti suuren askeleen Suomessa, kun yritämme integroida sosiaali- ja terveyssektoria yhdeksi toimivaksi kokonaisuudeksi. Se, miten se onnistuu, on vielä tulevaisuuden hämärässä tai sumussa, mutta toki se mahdollisuus, tai se antaa meille paljon mahdollisuuksia tehdä asioita uudella tavalla, ja juuri tuo varhainen tunnistaminen voisi onnistua tällaisessa hyvin toimivasti integroidussa kokonaisuudessa entistä paremmin. Tähän liittyy palveluketjut, joihin Tuija Braxkin viittasi. Meillä täytyy olla toimivat palveluketjut, joissa yhteistyö toimii. Meillä täytyy olla huomattavasti vähemmän sitä vastuun väistämistä. Meillä täytyy olla luontevat mahdollisuudet välittää tietoa eteenpäin myöskin palveluketjujen sisällä. Meillä on tästä hyviä esimerkkejä toimivista kokemuksista eri puolilla maata. Ja nyt me ei saada niin kuin hukata sitä kokemusta ja hukata niitä malleja jonkin tietyn lyhytnäköisen tai tiettyyn asiaan liittyvän säädösongelman takia. Ja viittaan tässä esimerkiksi tiedon kulkuun ja siihen, miten me toissijaista tiedon käyttöä edistetään. Ja viimeisenä pointtina, joka olisi oikeastaan voinut olla ensimmäinenkin, ja ehkä sen pitäisi olla ensimmäinen, on tämä asiakaslähtöisyys. Itse en ole sosiaali- ja terveydenhuollon asiakkaista puhuessa ehkä omimmillani, koska olen tottunut puhumaan potilaista, mutta jos nyt yritän kovasti puhua asiakkaista tässä yhteydessä, niin se on ehkä parempi termi kuin potilas, koska ehkäisevässä työssähän olemme kaikki asiakkaita, olemme kaikki erilaisten palvelujärjestelmien asiakkaita, ja tämä asiakasnäkökulma pitäisi paremmin huomioida, kun suunnittelemme ja toteutamme palveluita. Tässä oli oikeastaan ne painopistealueet tai pääviestit, jotka liittyy kaikkiin työpajoihin, ja joita toivottavasti tämä konsensuslausuma välittää painokkaasti. Noin läpi sen tekstin ja juoksutuksen. Nyt siirrytään sitten seuraavaan vaiheeseen, jossa kokoamme pienen paneelin tänne.